Mitä tää? Tölki avaaja vittu oikealla kädellä, osaat sä aukaista? Ei, mutta se on vasen kätinen kanssa. Ei vitu tuo. On, eikö ookin vasen kätinen? On. No niin, se on vasen. Voi vittu. Oikeesti, on myllyä, että vasen kätinen. Mä osaan avata sen. Osaat sä aukaista? Osaan. Mä osaan aukaista. Onks te avaa? Vittu, minä voin kuvata. Osaa... Vittu, mikä se on rek päällä? Vasorikka. Älä nyt. Hei. Mulla oot sä korki, eikö tuo tilkiä vai? No vittu on minullakin, perkele, mutta myllys vetää vittu siis sinä. Myllys vetää vittu aitona jäkserinä vittu. Vittu keskelle purkkia reikä. Tämä vittu aito pioneeri kautta jäksterihenkeä tää kuule. Mitä vittu, kenen? Eihän tästä tuu hepon helvettiäkään oikeesti. Kenen vittu pää siinä on kaivaa? Vittu onko tää vittu ei tää on Pertti Pasanen, tää on... Se on Polle Pasanen! Se on vittu Polle Pasanen! Polle! Mutta onko täällä sotureita? Todellakin täällä on Ei, mutta... Täällä on kaksi onko kuljettajia. Polle, kuuntele. Onko täällä naisia? Ääntä mitä naisia on. Älä jumalauta, ei vittu! Indis! En saanut. En saanut. Todellakin meni vittuuks oikeesti. Ei, mutta... Noniin, keittiömestari Spadetonista joo vituuks meni oikeesti. Ei todellakaan onnistunut tämä. Tämä tekaa kuljetaan. Ei mulle antaa kenkää. Myllys! Kele vitu! Myllys! Kele vitu! Myllys! No, näin niinku kuskina toiselle, niin Kenen toi on oli ala-arvoinen suoritus. Pojat! Tämä puu... Maistuuko se hyvä? No maistuu tää vittu hyvälle, mutta tää... Hyvä on muuten. Kiitti hei ruoasta hei. Pinnis! Tämä muuta kuvaa! Tämä muuta kuvaa! Ai! Ei vittu tämä mene. Ei. Tänne pyydettiin, että mihin halutaan purkki auki, niin tässä se on. Tämän jälkeen meiltä ei kysytä yhtään mitään.